niin se on Plazan piilomainonta osa 5 jo. Niin moneesi jo. Kyllä, nyt on jo 5. osa menossa. Ollaan näin paljon kertty tekemään. Niillä on iloiset naamat ja ne keinuu. Niinpä, niillä on putkista tehty tuollaiset kädet jo. Näyttää on iso tyydy tuossa. Mikä niinku edustaa sitä sydämen muotoista. Noin niin. Noitten muoto eikö sovi tuohon keinumiseen? Ei, kuten tästä näkee. Mietittiin, että miten tää liittyy niinku piilomainontaan. Niin äsken käytiin kauhean pitkä keskustelu. Tähän on lähellä sykettä. Syke on peruttu, siellä on nyt mehiläinen. Eikä tää ei oo sykkeen. Niin, eli tää ei niinku, että liittyy enää hyvinvointiin sinänsä. Ei. Mitä me eka ajateltiin siihen. Tää varmaan liittyy nyt siihen ystävänpäivään, mikä on ilmeisesti tulossa. Onko sullakin kalenteri? Joo, mä katsoin siitä, että onkin kuin ystävänpäivä. En mä kuullutkaan. Tää vissi, että täytyy muistaa ystävää ja ostaa jotain lahjoja. Tai muistaa ainakin. Tai sit ostaa tommonen tyyny. Niin. Onhan ne tyynyt pehmeitä. Niin, tässä on niinku monta eri seikkaa, mitä ollaan mietitty tähän näin. Sitten menemme osioon 2. Tässä on nyt tää paikka 2. Me mietittiin tässä, että niinku yleensäkin tässä kohdassa, että miten ne on niinku laitettu tänne ja miksi ne on laitettu ja kauheasti nähty vaivaa tänne laittamisessa. Niin, niille terveiset, jotka näitä tekee, niin ihan turhaa työtä. Niin, no ei. ottakaa nyt kiinnityksiä. Naruilla. Tällä kertaa naruilla. Aika monta solmua. Merimies solmui. Tossa on enemmän kuin merimies solmu. Siinä on sekamelska. Humalaisen merimiehen solmu. No toi on tehty kato keskiyöllä, niin se on vähän sellainen. Niin. Täälläkin on tosiaan 3 näitä, niin kuin siellä ensimmäisessä kohdassakin. Mutta saakohan näissä koittaa niinku muut keinua, jos kysytään lupaa? Toi ei näytä toi narukamalan kestävältä, niin kuin sitä ajattelee. Lankkukin vähän pieni. Lankku voi kyllä kai se kestää. Ei sitä mitään. Ei se joulun jälkeen. Mikä jos tommonen putos päähän? Ei se nyt mitään voi sanoa. Oletko varma? Se on semmokin mielenkiintoista. Hitsi kun pääsisi jollain tikulla niin antaa vauhtia. Mulla on vähän mitä se näyttäisi. Niin ehkä tää mainostaa mut ostakaa keino. Nyt on keinokausi. Aivan. Nyt sä sen ymmärsin. Nyt on helmikuun keinukausi. Mulla on pää vähän Osta ystävällesi lahjaksi keino. Vain 4,90. Tunta tuttu mainos. Kuulin juuri eilen. Kuulut toi jostain. No niin. Mä arvasin sen. Tää on psykologista sodankäyntiä kuluttajia vastaan. Se on aina tämmöstä piilomainontaa. Me vihataan piilomainontaa. No ilmeetkin, semmonen iloinen ilme. Ostakaa. Kuluttakaa rahanne. Törkeetä. Meidän pitää kestää tää nykykulttuuri.